no, fuck you! Fuck you, Pabo! Hei vaan taas kaiken tarttuneelle kerran Quantum Breakin pari. Viimeksi saatiin siihen, että Sakli Hirme pois tieltä mun edestä. Se ei kyllä teille näy, mutta se näkyy mulle. Mutta viimeksi saatiin siihen, että me päästiin... Shit. Too late. I gotta beat him to the library. Me ei vieläkään päästy löytämään Willia, mutta me mentiin itse tota läpi tosta aikakoneesta, että me päästään niinku löytämään se Willi täältä paikasta. Okei, what the fuck? Mitä sä vitsi täriset ohjain? Mitä sä haluat musta? Au. Oh. Show me. I got orders to patrol the rooftops. We already got men up there. And they want more. Take it up with Serene if you disagree. Wow. No menee tota kautta. No siis mä en oo periaatteessa jo arvasin, että se pitää joko kiivetä tästä tai jostain muusta. Koska tähän paistaa valo. Niin silleen miksi mä en voinut mennä tuolta sivulta? Koska en mä vaan voi. Miksi semmosia? Miksi semmosia edes pitää yrittää? Okan, älä! Jack, rauhoitu! Vitsi sä säikytit mut. Sä melkein hyppäsit silleen tai niinku tipahit siitä alas. Jumalauta. Mä en edelleenkään tykkää näistä tasoloikkakohista tässä pelissä. Se on vähän... Kattaisko olla vähän varovaisempi tuon laitteen kanssa? Jep, se oli Beth, joka auttoi mua. Nice! Go Beth! Ja Beth on kuollut. Oh god. Voi Beth parka. Okei, okay, whatever. Sulla ei ole mitään, mitä mä haluaisin sulta. Shit, mun pitää mennä pelastaa. Mun brother! Joo, mä oon menossa. Tai sä... Oh god, miksi me mennään korkealle? Oh god. Miksi me mennään korkealle? Mä en tykkää korkeista paikoista. Mä oon oikeesti semmonen ihminen, että mä en sinällään pelkää korkeita paikkaa, vaan mulla on vähän sama juttu niinku kuin tota veden tai meren kanssa semmonen. Mä kunnioitan sitä merta ja mä kunnioitan myös sitä niinku korkeita paikkoja sille, että okei, no se, joku voi sanoa, että se on pelkoa, koska fucking totta kai kaikki sanoo, että no pelkät, sä oot pelkuri, no ihan sama, whatever. Mutta mä kunnioitan merta ja semmoista, että sen takia mä en halua niin kuin mennä lähellekään niitä. Että mä kunnioitan sitä, että ne on ihan jumalattoman korkeita. Meri on todella syvä, siellä ei ole kaikki edes tutkittu, mitä me pystytään löytämään. Mä arvostan niitä, kunnioitan niitä paikkoja, mutta sitten samalla mä oon sille, että mä haluan pysyä vaan kaukana niistä. Oh, shite. Shite, taasko mä ruvetaan ampumaan? En mä oo täällä! No! Mä en oo täällä ollenkaan. Vittu nuo sniputteet, mä aina unohan välillä, että mä pelaan tätä hard modilla, niin sit mä aina silleen, kyllä mä yhden snipuun ammuksen otan vastaan. Ei! Hard modissa kuolet yhdestä snipuun ammuksesta. Se tuli huomattua viime jaksossakin, mutta mä oon vaan niin idiotti, että mä en muista sitä aina. Okei, okay. Eli muistutuksena varoa vittu tota saaklisnipu. Missä se oli? Ai se on tuolla. Oh come on, mä rikon mun omaan. Mä rikon mun omaan niinku suojan. Okei, okay, mä eka hojan sut. Koska jumalauta, tuo sniputtaja on se pahin ongelma tässä tällä hetkellä. Ah shit! Okay. Ah! Jesus! Lopeta! Haulikko! Kup! Mun ei kyllä pitänyt sinua tähän, vaan sua! Minne sä menit? Ah shit! Ah fuck! Ah shit! Ah! Bubble! Okei, okay, pakko ottaa tää. Sitten teen tälle. Pup! Shit. Voisiva! Ah fuck! Mama. Jee, se kuoli! Oh shit! Okei. Missä? Ai sä oot siellä. Sääkeli tyyppi, mä tuun sun luokse. Kato, mä tuun. Wuhu! Push! Se on sinne väliin vaati. Ah shit! Oot sä yksinään? Miks mä liuvun? Kattokaa, mä liuvun jutun kanssa. Se ei tiedä mitä. Se ei tiedä mitä se tekee. Okei, mä tiedän. Come on! Oh, come on! Minkä päällä mä nyt olis? Sain Jesus! Lopeta! Ota se sepäs! Mä nousin kai tämän päälle, niinku hetkellisesti, niin se meni vähän sekaisin. Okei, okay, mä tarvin uuden aseen, tarvin kyllä tälle. Okei, okay, SMG. Se on ihan ok. Kyllä mä vähän paloksen, mutta näh. Kyllä mä pystyn tähän. Yo Will, I'm coming bro! Mä tuun!
Mä pelastan sut! Mä haluan, että sä oot hengissä, mä en halua, että sä kuolet. Minä mä oon menossa? What? Onks mä kiipeämässä ylöspäin taas? Näköjään, okei. Okay. Jack, sä oot sanonut se varmaan 5 miljoonaa kertaa ja mä en viäksä kuunnella sua. Mä oon koko ajan yritän mennä sinne. Don't know, but I'm giving us 30 seconds to find out. Okei, mä en edes osu tohon. Nope, miksi mä edes yrittäisin osua siihen? Okei, tyyppi. Blup! Woo! Taisi olla ehkä hedukka, en tiedä, mutta. Woo! Yeah! Saakeli, kaksi tyyppiä. Shit! Come on! Kerkeekö meitä meillä tolle? Oh shit. Yltääkö tää ase edes tonne? Ei tietenkään se yllä. Fuck! Mulla pitäisi olla joku assault rifle tai vastaava. Mikä sä oot? Sä oot SMG. Voi vittu! Voi vittu! Ah shit! No! No bubble! Yeah! Oho! Se myöskään pikkasella. Okei. Sä edelleenkin pysyt siinä. Ja mä ammun ton. Jaap! Boos! Mutta sinä oot kyllä ongelma. Ah shit! No, fuck you! Ah fuck! No! Okei, ylläks mä nyt täältä? Yllän. Ah shit! Bubble! Fuck me! In the ass! Saitte tonne isoja! Shit, fuck, come on. Joo, toi oli mun vuoka, mä hyppäsin suoraan niitten, suoraan niitten eteen. Mä vihan noita isoja tyyppejä. Viimeksikin tultiin huomattu, että mä kuolin niihin suutrisen monta kertaa. Koska ne pystyy vaan seisomaan paikalla ja tykittämään mua, ja mä oon vaan silleen trrrrrr. Ihan kun mä ampusin jollakin sakli paintballasella, niin ne on vaan silleen, ai, sattuu, mutta ei paljon. Freak, mä joudun tästä aloittaa. Os sinä vai. Come on, vittu, mä olisin sut vittu tähän pistoille, koska mä oon niin kova sillä tavalla. Heippa! Sorry, että sä tipuit. Tarkoitus olla ilkeä tai mitään. Oh shit. Babushki. Okei, mutta vittu toi on ongelma toi. Mä saan ihan chimmitin, nice. Ja toi on ongelma, tois niputtaja tuolla. Fuck, ah shit! Lähettekö? Ihan vitja järjetöntä, se vaan niinku vitja... Okei, no toi on varmaan se niinku miten oikeesti niputtajat ampusti. Ottais silleen sen käät, jos se kaksi ammusta, niin mä kuolen. Okei, eli mä pystyn ottaa yhden ammuksen ainakin. Riippuu tottakai varmaan mihin se osuu, mutta... Oh, tässä tulee olemaan ongelma. Tää tulee olemaan ongelma. Tää tulee olemaan niin... Ongelma! Ai sä et kuollu. Push! Come on! Miks mulla... Mä oon muuten jännä. Tässä mulla ei oo mitään niinku melee-iskua. Joka varmaan auttais siinä, jos tota... Se auttais siinä, jos niinku just viholliset tulee tolle lähelle. Niin se auttais siinä. Come on, jäpä! Okei, okay, ihan sama. Ammu sut tolla tavalla. Bish! Mä en tiedä miksi tossa tuli nyt toi hidastus, koska tuolla on kuitenkin tuo yksi vielä. Mä rikoin ton! Fuck! Mulla on pakko mennä tänne! Paitsi tossa toi! Oh shit. Hei! Jack! What the fuck? No niin, nyt se päätti sitten ottaa ton. Fuck. Shit, fuck me! Tästä tulee ongelma, koska vittu mulla ei oo minkälaista. Come on! Yes, kiitos, koska nyt tulee noin isot tyypit tuolla. Vaikka ruuni. Apua, missä mä oon jumissa? No, mä menen pois. Heppa. Okei. Ammu sua täältä, koska fuck you. Come on. Shit. Siitä tulee. Mä en tykkää oikeastaan sitä niinku millä tavalla tää. Tässä on käytetty nähtävästi sitä. Oh shit. Okei, multa loppu siitä parokset. Hyvä. Ja sä et edes kuollu.
Ja sä tuut tänne päin koko ajan. Fuck you! Niinku miten paljon sä otat? Saakeli. Ota se, ota se, ota se. Sä mä tiedän, että se tulee se tyyppi täältä. Hello! Yeah. Okei, toi oli hyvä. Toi oli tosi hyvä. Ja sinä liuut siitä pois. Sinä liuut siitä pois! Minä heitä sut poikkeen tältä. Kato, come on. Vaikka sä oot jo kuollut. Come on. Okei, okay, niin pitkä kuin mä ite tipun, niin mä oon ihan... Okei, okei, okei. Saanko mä jostain? Mä en ota sun asetuksia ja mun haulikon poikkeen. Minun kaunin, kaunin haulikon. Okei. Okay. Ei toikin. No tää ois kyllä ollut tosi hyvä noita vitja, noita sipuja vastaan. Shit. Joo joo, älä hättäne. Pakko ottaa toi. Tässä ois ollu näköjään. Nop. Jee. Yeah. Okei, okay, hyvä. Huhu. Tiedän noita, noita isoja tyyppejä tai noita keskikokoisia, no ei kuitenkaan niitä jukkernautteja. Noita tulee enemmän ja enemmän koko ajan, niin hirveä ahistus on koko ajan päällä. Fuck. No. Kyllä mä en pääsen. Mä oon nopea. What the fuck? Okei, okay, todella mun pitää pohtaa. Hop! Mä oon kot siellä, Will! Already gone. Lobby. Wow. Lobby, tässä on... Oh. Why? Who is she? What she knows about the fracture. I trust her. Glad you trusted somebody. Oh, mä katsoin sen, mikä mä olin silloin. Eli tää oli se paikka, missä... Niin kuin näkee, tää oli se paikka, missä tuli semmonen eka niinku iso areenatappelu meille. Okei, okay, cool. Oh no, ne menee just sinne ovelle. Shit. Ne menee sinne ovelle. No, siellä on Paul! Näistä Pauli! Minä pitää löysi sitä turpaan. Suoraan ne nukkaan sille, ai! What the fuck, noin ovet yhtäkkiä ilmesty tuohon. Siellä se on. Oh no. Yeah, boy! Oh no. Come on, Jack! Swoopa! Swooshy! Shit! Oh no, oh god! Come on! Swoosha! Sulla se voima! Nice! Okei, eli Will ei kuollut nähtävästi missään vaiheessa, vaan se niinku tapahtui tämä sama tapahtuma. Wow! Siis tää sama tapahtuma tapahtuu. Vaikka myö nähtiin olevina, että Will kuoli, mutta se ei oikeesti kuollut, koska tämä tapahtui silloin menneisyydessä. Tää on niinku aikamatkossa oikeesti pistää mun aivot aina silleen mössöksi, silleen blööööö. Yes! Hyvä! Will ei kuollu. Nice. What up? Jack. Nei? You saved me. No problem, bro. Hey, Will. Here's a present. Countermeasure. Yes! Jack. Will! Come on, Will, let's go! Mitä sä olit sanomassa? Oli jotain sanomassa tuosta counter-mesurista. Does it work? Came back from the future. For me. Totta kai! Mä oon sun bro! Not yet. Does it work? Theory, yes. We gotta get back to my time machine. Gotta get us back to the time where you came from. No, future. No. It's the only way. We need to stop the fracture here, in this time. Now. Paljon huoneja asioita tapahtuu muuten. Fracture wasn't fixed in the time where you came from. So fixing it here, it's always gonna fail. People are going to die, Will. You haven't seen what happens between now and then. No, but you have. What you have done has set in motion a chain of events that cannot be broken. Look, we don't know. And if it could be broken, it could jeopardize the entire world. We get one shot at this. It's too much at stake, Jack. Look, I know the stakes, okay? Then you gotta let go, Jack. No, mutta kun Beth. Everything you have done to get to this place is necessary. Trust me. Past. Meidän baby! Minä haluan meidän baby takaisin! Mutta mä väikkän, että ehkä kannattaa uskoa kuitenkin Willia, koska se ehkä saisi tietää teoriassa, miten se toimii, niin... On kai se pakko. Mitä? Lisääkö ammuskelua? If what you said is true, then how did I save you? I saw you die, Will. Think, Jack. You never physically saw me die, did you? Yep. I watched a roof collapse on top of you, creating the illusion of my death, yes, which brought you here to make sure it remained only an illusion. It's all a loop. If time is an egg,
Taas kerran. Ei enempää, eikö? Metafori. Anna mulle tämä. Plop. Vai mikä tää se on? Mie mä stein tossa. Get down. Oh no, shit. I need some air. Cleaners better get here quick. Wait for them to leave. Okay. I know it's a lot to take in. But the fact that you managed to save me and yet still maintain the illusion of my death is actually further proof of my point. The past remains intact. Nothing changes. And the Novikov self-consistency principle prevails. Oh, great. We can high-five about that later. Let's save the world first. Se olisi ihan hyvä. Se olisi niinku semmonen hyvä pikku pointti, että me voitais yrittää pelastaa maailma ehkä ensin. Yeah boy! Olisiko mä voinut noin oikeesti kirjaimista tappaa? Okay. Mä olisin voinut noin kyllä ampua varmaan. Koska mulla oli asia kuitenkin esillä. It's almost like you're listening to me. Well, the last time I didn't listen to you, the fracture occurred. Ivan! Consider me open to following orders. Huh. That doesn't sound like my brother. Hey, come on! Ihmiset voi muuttua. Ei se ole kiveen kirjoitettu minkään. Ihmiset muuttaa joka vuosi tyyliin. Ja se on hauskaa, koska niinku meidän kromosomit ja tämmösethän niinku uusiutuu koko ajan. Että sä et ole vuoden päästä sama ihminen niinku kirjaimellisesti, että vaikka sä totta kai niinku oot sama persona sille, tai yrität olla sama persona, mutta sun kaikki kromosomit on uusiutunut, eli sä oot niinku uusi ihminen koko ajan. Se on tosi, lukeekin siis niistä aiheista, ne on tosi semmosia mindblow. I know what happens if I don't. And it'll still happen, Jack. I meant what I said back there. And there are no exceptions. If you get sucked into trying to change what can't be changed, it may cost us everything. Please, Jack. Our future depends on this. Okay. You said Monarch had the countermeasure this whole time. How? Why? Paul was using it to fuel some kind of messed up survival program. They must have somehow repurposed it as a localized Kronon field regulator. No se. Sä puhut niin mun kieliä kyllä nyt, että minä ymmärrän kaiken mitä sä puhut. Totta kai mä ymmärrän kaiken mitä sä sanoo. Ettekö te nyt ymmärrä? Kaikki toi mambo jumbo tommonen, niin kyllä totta kai mä ymmärrän. Joo. Mä otan aika tän. I need this in my life. Bloops. Nyt mulla pitäisi ehkä olla tarpeeksi nyt hankkimaan se upgrade. Se tämä. Time bubble. Tai time shield, jos se haluaa kirjaimista. Mä haluan tän. Bloop. Yeah. Nyt mun time bubble on paljon tehokkaampi, paljon super siistimpi. Tai se on niin tehokkaampi kirjaimellisesti. I always assumed it was Beth Wilde who had the countermeasure. Keeping it safe. She was the one who warned me. Told me to build it. I know. You met her. Is she helping us? She's dead. She was. Ah, I see. Mm-hmm. Hei, me ollaan taas täällä. Come on. This place isn't safe. Joo, mutta täällä on vihollisia aika paljon. Meitä ammuskella nää. Lihan purkke! Well, hey. Tarkin silti se näytti, joka oli tuolla. Oh fuck. Vitja stutterit! Jättäkää mut rauhaan! Ai niin, sä pystyt niinku ottamaan sen poikkeen siitä stutterista. Eiks se niin oo? Mitä sä katot? Come on, auta se nyt Will! Mikä nyt on noin tärkeetä? I bet! Se ei oo sama bet! Mikä oli silloin menneisyydessä, tulevaisuudessa, whatever. Se ei oo sama. Really? Se stutteri. Muistatko? Ne ei oo pysyviä. Joten se on aika huonossa paikassa, jos se stutteri loppuu nyt. Tässä ei oo valinnanvaraa, vitsi Jack. Sä otat Williamin ja menet eteenpäin. Sulla ei oo varaa valita. Idiotti. Sitähän minäkin. Kyllä mä tiedän, että se on meidän babyä vastaava, mutta se ei oo sama Beth. Se ei oo sama Beth. Yay! Act 5 part 3. Final moments. Yllättäen. Kuulostaa aika finaalille. Vittu. Mä en oo nyt täysillä mukana mun nauhoituksessa nyt.
Mä joudun nyt liikaa miettimään, mitä mä sanon. Se on aina huono puoli. Mutta joskus on niitä päiviä, että se vaan niinku... Sulla ei kule se, niinku se suu samalla tavalla kuin esimerkiksi joku toinen kerta, kun sä pelasit. Esimerkiksi hyvä esimerkki on sen Niohin beta, minkä mä pelasin. Siinä mulla oli semmoinen fiilis, että okei, nyt mä keksin puhuttavaa. Mä oon hyvä kommentoimaan. Mutta sitten just silleen, että niinku... Kukaan ei niinku kahtorusta saakelin videolla, ja sit mä olin vaan silleen, hei! Se oli vähän harmi, koska se Nio oli tosi hauska pelata. Se on vähän niinku Japanin Dark Souls. Mä en tiedä, miksi mä puhun sitä tästä, mutta, tai tässä pelailussa, mutta kun nämä latausajat on niin pitkin, niin näissä on hyvä keskustelua välillä jotain. Okei. Okay. Okei, okay, come on latausaika. Menehän jo. Happy happy. Mä yritän sitä nopeuttaa jo sen takia, että mä yritän niinku katkaista mun oman niskan. Sille hei nopeuta. Okei, musiikki tuli takaisin. Noin, mä hienosti peruutat sen oikein siihen. Noin. Oisit vähän tentannut sitä. Vähän puukkasu tota aitaa siitä. Mun ohjaa täris. Why? Taas? Mitä sä täriset? Look. Started my work, you were so young, and afterwards, I just hoped it would all pass you by. Okay. Yeah. I get it. Yeah! Let's just go to the future and fix this mess. Yep. Mennään ja hoidetaan taas, koska vittu mä... I'm done! Mä voin olla niinku... Aikamatkustus vois olla niinku... Ihan niinku done. Mä voisin olla sen osalta ihan niinku... Täysin mä oon loppuun paistettu. Mä oon well made. Tai vähän niinku Hearthstone sanoisi, niin well met! Okei, okay, come on Will, sä oot hidas. No hyvä. Sä oot silti hidas. You really never used it yourself? No, I didn't dare. Not after the man came out. What? Se tullaan ulkona? Eiku, what? Niin se tullaan ulkona, vaikka se yläkerrassa tai alakerrassa, fuck. Minä siis Willy menit? Will! Ah, se on siellä! Oh, oh, so, mä säikä, et sä katosit. Onks täällä? What the fuck? Damn. Rusted shut. Jack, a hand? Mä oon tässä. Mä oon tässä. Ja kato, käytetään vähän olkapäätä. One more time. Hashabada! Yeah! Oimalla kahden miehen. Me pystymme tähän. When Monarch came for the time machine, tai yhden miehen ja hobbitin. He escaped into the future. Toi Willi nätti on siis hobbitissa. Eiku siis tota... Oliko se Merri? Merri näytteli. Somehow he found my machine there. And used it to come back to 1999. And founded Monarch. He escaped from Monarch. And became what he escaped from. Mm-hmm. Se on hyvä jossitella nyt, mutta se on vaan just siinä, että se on jossittelua nyt. Et pysty enää muuttaa asioita. Wow, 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 wow. Ah, cool. Just the way I left it. Hope it still works. Yeah. Niin pitkä kuin sähkö saa töpselistä, niin sit se on ok. A little after your time of departure. Before the fracture stopped time permanently. I'm a little concerned about this. It'll be dangerous. Of course it'll be dangerous. At this point, what isn't? I'm gonna have to be curious to try this. Nyt se pääs testaa. Se on hauskaa, koska niinku Willin tätä laitetta on käyttänyt niin moni muu jo, että se ei niinku ite oo päässyt kertaakaan tästä menemään. Se on aika hauska. Et se ei oo päässyt missä vaiheessa testaamaan ite omaa tuotostaan. Wow. So this is what it looks like. Yep. Come on, mene Will. Will. Hey Jack, kiitos. When we exit, it'll be a little past the point you were at when you left to save me. That's our window. When we know it can work. Before time actually ends for good. Yep. It may not be much of a window. Monarch was sure it was imminent. Huh. Like they're experts. They kind of are. All they know, they stole from me. Duh. You worry about your end.
Mutta on Pausirin pakko tajuta jotain, koska ei se muuten niin saisi koko juttua toimimaan. En mä nyt yritä puolustaa Paulia, mutta kuitenkin on se jollain tasolla. Jesus Christ. Ah, fuck, what the fuck, Jesus Christ, no! Mitä heti niinku tämmösen? On tääkin reilu aloittaa niinku suoraan tämmösestä tää peli. Ah, shit. Ah, teitä on vielä siellä. Fuck! Vittu, miten paljon teitä on? Jesus Christ, no! Fuck! Come on, bubble! Ah, shit! Ah, fajata siitä saakka! Okei, missä täällä on? Missä täällä on? Herran jestas! Okei, täällä on stutteri tällä hetkellä. Okei, siellä. I'm coming for you! Lululu. Ja push! Boom! Nice! Molemmat kuoli siinä. Woo! Okei, tää oli tosi kiva. Onks täällä jossa... tuolla on panokset. Hop! Mä säikä, että se kuolee tosta. Oh, täällä on ollut näitä. Mä haluun pitää mun haulikon. Haulikko on hyvä. Okei, Will. Missä oot? Will. Aini sä oot vielä pysäyks. Pitää vapauttaas. I'm gonna help you, bro. Forget Will, Jack. Oh, come on, Paul. However he came to be here. He's done. It's over. What's going on, Paul? You look fucked up. Oh shit. You took the CFR, Jack. I took it back. I don't care how messed up you are, Paul. You're not taking it from me. I don't want it! I just want it gone. Forever. Gone? What about your survival plan? Fuck the lifeboat, Jack! Fuck it! We're just gonna let the clock run out on this end. Oh no, tapellaanko me Paulia vastaan? Oh shit, tästä tullaan kuolemaan miljoona kertaa. Pakkaruuni, pakkaruuni, pakkaruuni. Sakri. Mä aloin ampua nää kaikki tällä tavalla. Koska tällä tavalla se toimii. Come on! Eikö miksi mä lataasin sen? Fuck! Sakri. Ah shit, ah shit, ah shit. Come on, Jesus Christ, what the fuck? Onks tää Pauli? Pauli, with Jesus! No, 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 fuck you, bubble! Ei! Mä olin silleen, että mä ammun toisin, että mä heitän bubble, mutta se oli liian myöhäistä. Shit! Okei, okay, Paul on tehokas. Paul on suhteellisen tehokas. Oh, come on, me on... Really, me on alusta asti ton kahtamaan. Shaisha, onneks nää voi minun tietääkseni niinku... Vittu skipata. Ainakin niin mä toivon. Okei, okay, Will. Kyllä, skip. Paitsi, että onko tää latausaika sitten puoli vuotta? mun pitää ladata, sori, mun pitää ladata, että tää kutskelee poikkeen tästä. Okei, okay. Nyt pitää varoa enemmän tuota pooli-iskuja, koska mä en aluksi tajunnut noita pooli-iskuja. Come on, ja blup! Oh, come on! Tyyppi, fuck you! Suora hedukka. Okei, okei. Nyt pitää olla varovainen. Shit. Paul on tuolla yllällä, vitti kunnon supersaijalainen. Oh shit, come on. Yeah, oh shit. Oh shit. Come on, ah shit. Miks mä laitan sen? Fuck, ota se. Come on, oh shit. Woo. Mä en ollut lähelläkään sitä, mikä se merkki oli siinä maassa. Come on. That's bullshit. Toi on äkeisö bullshit. Okei, okay, nähtävästi nyt. Älä ota tätä. Haulikkoa älä ota alussa, koska näköjään vittu vaan nyt pitää niinku oikeesti yrittää ampua vaan hedukoita ja sille selvä. Sille come on, miten laajat noin se iskut on, koska siinä oli se merkki siinä maassa, mutta se oli niinku, ei se ollut niin laaja, mä olin ihan kaukana sitä, mut sit se oli pierä semmosen ison sumun vittu aika kakka ja sit se oli siinä. No mä arvasin oikeastaan, että tää tulee olemaan vaikea, koska tää on kuitenkin Paul. Mä en tiedä, onko tää niinku virallisesti nyt niinku lopputappelu tai mitä. Miksi mä lataan aseääni joka hemmetin sekunti? Fuck! Kuolikö sinä? Sagli, please! Herran jumala! Shit! Fuck! Okei, mä haluun ton. Eiku, toi ei mikä. Come on! Fuck you! Se kuoli, hyvä. Koita sä sitä buble... Wow!
Missä? Ah, siinä! Ah, fuck you! Oh shit. Push! Hyvä, kuolit! Thank you, bye bye! Sit sinun vuoro! Come on! Oh shit! Yeah. Bubble! Oh fuck! Ui, shagli! No! Niinku, come on, näettekö? Mua olisi ehkä pitänyt juosta. Paitsi mulla ei ehkä ollut enää varmaan sitäkään voimaa. Vitsi, kun mä käytin noin kaikki mun swoshit! Kaikki mun swoshit! Ah, kylläpä pikkasen ärsytetä, noi on niinku one hit kill ja noi Paulin iskut. Ihan varmasti jos mä pelasin normaalille, se olisi niinku kaksi iskua siltä, mutta nyt kun mä pelaan hardilla, sit se on niinku yksi isku, niin blä blä blä. Okei, mä voin tulla kyllä tuolla paremmaksi pelissä, älkää nyt sitäkin sit on väärin. Mut mä aion Paulin tässä jaksossa, ihan sama miten pitkä siinä menee. Come on, mä ärsytän kun hedukatkaan ei tunnu niinku oleva yhtään mitään, et niinku hedukka on yksi ja sama. Fuck. Please, hyvä. Okei. Okay. Oh shit! Nyt! Okei, toi kasvo niinku vähän niinku vauhista toi saaklimit ja sen voiman niinku taso. Come on! Shit! Mitä vittiä? Mitä ihmettä? What the fuck? Come on, kuole! Fuck you! Ah, fuck! Bubble! Hiilat! Hyvä, kiitos, thank you. Nyt mulla ei yhtä... Okei, mulla on nyt yksi taas. Ah, fuck you! Miks toi punainen on niin paljon tossa? Okei, missä se tyyppi on? What the fuck? Mitä sä voit ampua tonne sisälle? Tossa ei mitään järkeä, Paul! Se jutut on ihan bullshit! Sakli, kuolithan sinä! Anna mulle sun ase! Okei. Okay. What the fuck? Wow! What the fuck is happening? Holy fuck! Ante... Missä? Eri asia, missä se on? Okei, okay. Will! Missä... Se näyttää Willin luokse, mutta niinku... What the fuck? Ai se on tuolla yllällä. Oh, shais! Okei, rauhoitu! Okei, rauhoitu! Relax, dude! Oh god! Iii! Fuck me! Toi on niinku ihan järjetön. Okei. Okay. Mulla ei kyllä panoksia tässä asessa ollenkaan. Missä täällä se oli se juttu? Aukamaan lisää tyyppejä. Fuck me in the asshole bush! Fuck. Mitä vittu? Ai jumalauta! Tätä tulee järjettömästi mäkin. Come on! Tyypit relax! Okei. Täällä on järjettömästi väkeä. Okei, mä tosta. Fuck! Shit! Shit! Tää on liian intensiivinen! Ei taas tätä! No! Bubble! Help me! Okei, hyvä. Fuck! Täällä on niin paljon näitä väkiä, että... Shit! Come on! Noin puoli iskut ihan perseestä! Niillä on niin iso saklin kantama! Mä joudun alusta sen vetämään!
Jee! Vaista kakkas, Ugly Paul! Aaaa! 27 minuuttia! 27 minuuttia mä yritin tätä samaa tappelua! Oh, mama! Punchu this! Kunnon! Tai oli kunnon, supersankari lyönti! Yes! Wow, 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 oh god, toi on pelattava. Kaikki tämmönen mikä twitchailee on tosi pelottavan näköistä, minulle ainakin. Yes! In your face! Löikö se päänsä? Oot sä nyt varmasti kuollut, mä oon silti vähän epäilyttä. Paitsi meillä on vielä se yksi toinen saaklin kukkapäivit ja hoidettavana, joka on se saaklin Martin Hatch. Oh mama. Dead. Never mind. Se potkasi tota ämpäriin. Kick the bucket. Mä enkä sitä ymmärrä, miksi se on aina niinku se sanonta, se kick the bucket, että niin, se on siinä outo. Okay. Kuulostaa hyvälle. Jep. Okei, okay, mä autan. Mä oon musta varmaan hirveesti hyötyä. Oh. What the fuck? Mitä toi on vielä hengissä toi Paul? Ai niin, kun se kääntää aikaa kai. No! Countermeasure. It stitched time back together everywhere. The destruction couldn't be undone. The lies we lost were real. But we fixed it. Jack. Will. Clocks kept on ticking. Come on. Come on. I think we just saved the universe. Yeah. Where's Paul? What's that peli tässä? He's dead. He's gone. I don't know. It doesn't matter. Will, he was wrong about everything. Was he? Will. The countermeasure worked. Whoa. Countermeasure burned out. Wow. Joyce Field should be stable now. Mulla on vieläkin nää voimat. What? Oh no. No. I'll have to run a few tests to confirm. But this. Onko mulla sama juttu mikä Paulilla oli nyt? The fracture isn't over. Musta tuntuu, että mulle tuli sama juttu, mikä Paulille tuli, että se niinku joku tauti, joku aikamatkustustauti tuli. Elikkä mulla on nyt täysin sama kuin mikä Paulilla oli. One more question. Paul Serene's entire philosophy was that time is a set path, and nothing can be changed. At the time, you obviously disagreed. But after everything you've seen and done, we need to know. What do you believe now? What? Control discon. See, really?
Mun kontrolleri on tässä saakelin vieressä, mun Xbox on tossa vieressä. Press any button. Come on! What the fuck? Was he right? Or is it possible to change things? I'll come back for you. What? Wait. Mikä se Martin Hatchin juttu oli? Koska Martin Hatch oli nyt joku tyyppi nyt, mikä tota, niin kun, kait oli kanssa aikamatkustaja, et se tiesi tästä aiheesta, mutta taas sitten, I don't know, mutta jee, me saatiin se hoidettu läpi, woo! Aa, vähän siistiä, yes! Saatiin toinen peli läpi tässä lyhyessä ajassa, joka on aika kiva. Jee! Woo! Okei, tää on super siistiä ja tota... ajatukset tästä pelistä? Tosi kiva. Oli niinku tosi kiva pelata läpi, että tää on kyllä, tää on tosi nätti. Tää on tosi niinku, tää on hyvä käsikirjoitus. Ja tää pelattavuus on ok, mutta toi ammuskelumekaniikka on musta vähän niinku bleh. Totta kai, kun se keskittyy enemmänkin niihin. Ja miksi tässä ei ole musiikkia, niin on sen takia, koska mä, niin kuin, se on se disabloitu, se copyright-musiikki-juttu. Niin, totta, se niin kuin on sinällään, niin kuin, että se ampumismekaniikka totta kai jäi varjoon noiden aikavoimien mekaniikasta. Koska nehän totta kai oli suurimmassa osassa tässä pelissä. Mutta ammuskelumekaniikat ja enemmän aseita olisin toivonut. Että tuossa oli suhteellisen vähän aseita. Ja olisin toivonut vähän niin kuin, enemmän niin kuin, niinku enemmän tuolta niinku aseelta, koska se musta tuntuu, että se aseiden käyttäminen oli jotenkin vähän, mä en oikein saa selittää, mutta se ei jotenkin toiminut oikein. Jotenkin tuntui, että ainoat aseet paitsi niinku haulikot tuntui siltä, että ne ei niinku niitten se niinku alue, millä ne ampui, eli se niinku semmonen se spreadi, millä ne ampui, niin se oli aivan liian iso jokaisessa aseessa. Ehkä parissa SMG:ssäkin se oli ok, mutta aina mikä mä tunsin aina hyvälle silloin, kun mä käytin haulikkoa, koska haulikko niinku totta kai myös lähietäisyydeltä niin se toimii, niin mä tiesin, että se niinku osuu, mutta esimerkiksi just lähietäisyydeltä joku assault rifle tuntuu, että se ampui vaan silleen niinku isolla ja pyörimisliikkeelle, joka on tosi aina outoa, mutta joo siis suomalaiseksi peliksi. Ei pitäisi kyllä sanoa tolle, että suomalaiseksi peliksi, mutta niinku tää on kiva nähdä, että Suomesta niinku tulee tämmösiä, koska Suomesta tulee tosi paljon indie-pelejä tämmösiä, että se on totta kai jokainen pelin kehittäjä joutuu aloittamaan jostain, mutta Remedy on aina kiva nähdä, millä tavalla he niinku tekevät uusia pelejä ja minkä näköisiä, ja niinku tämmönen 3A:n peli niinku meidän pienestä maasta, niin se on aivan super siistiä nähdä. Mä oon tosi tyytyväinen, että mä pääsin pelaamaan tän. Mä oon super tyytyväinen, että mä pelasin tän, koska mä tosissaan en ole Alan Wakea niinkään pelannut, niin mun pitää nyt oikeasti pelata nekin läpi, koska tää on hieno kokemus, oli hieno kokemus, oli hieno peli, oli, että sinällään lyhyt, totta kai tarinapohjainen, tää on aika normaalia tälle, että ainoa mikä tässä on niinku uudelleenpelun arvo oli se, että sä pystyt menemään ja ottamaan esimerkiksi ne Paulin eri niinku vaikutelmat, niinku ne vaihtoehdot eri tavalla, mutta mä veikkaan, että tää kuitenkin, tää kokonaisuudessaan tää tarina on aika niinku lineaarinen, että tää on aika pitkälle yksi tarina, tietyt niinku vaihtoehdot, mutta musta tuntuu, että ne ei vaikuta mitenkään tähän loppuun, joka on sillä vähän harmi, että ne olisi hyvä, että se olisi jollain tasolla muokannut tota tarinaa, ne vaihtoehdot, mutta näköjään nähtävästi ei. Ehkä, että vaan tietyt hahmot jossain oli eri tavalla ja vastaavaa, mutta joo, mä olin tosi tyytyväinen, että mä pääsin tekemään tän ja pelaamaan tämän, varsinkin teidän kanssa. Kiitoksia niille, jotka olitte mukana koko sarjan ajan. Tää oli vähän lyhyempi tämmönen sarja, koska mä tiesin, mutta kyllä tässä silti aika paljon saatiin aikaan, että tää on tosi iso kiitos teille kaikille, jotka olitte mukana. Se oli super ihanaa, että te olitte mukana. Tää on ollut siis joka kerta, kun mä vedän pelin läpi, niin se on aivan mukavaa nähdä, että ihmiset on ollut mukana alusta loppuun, ja se aina lämmittää mun sydäntä aivan hirveästi. Mutta katsotaan olisiko lopputekstin jälkeen mitään niinku teaseria tai jotain johonkin, että josko tää niinku, mä en tiedä yrittääkö tää tarina on oikeastaan aika suljettu.
että musta tuntuu, että ehkä jatko-osalla ei ole hirveästi varaa, ehkä jollakin niin kuin toisella alternative universumissa tai vastaavaa, mutta mulla tota... Mut mä en oikein ymmärtänyt tota loppua siinä mielessä tuossa niinku, varsinkin kun toi, se Will kahtoi sitä kontramesuureen, niin miksi niinku se niinku Jack kahtoi käsiä ja sille niinku rupesi tulemaan semmonen samanlainen niinku rikkoutumia vähän niinku Paulilla oli tossa niinku siinä bossitappelussa ja ennen kuin se niinku se muuttui hulluksi, niin sillä rupesi olemaan rikkoutumia. Tuliko mullekin se tauti, ja, mutta taas sitten toi haastatteluosio, mistä tää peli niinku kertoi vähän niinku yleisesti, että on aina haastatteli meitä, niin niin kuin mitä nyt se on yleensä jälkeenpäin tämän tarinan, niin mikä toi loppu oli mukaan oleminen, että toi Jack niin kuin perääntyi ja kahtoi kauhuissaan käsiä, että se niin kuin oli semmoista rikkoutumista, se näytti, että se oli kivuissaan. Ja yhtäkkiä se olikin ok. En mä tiedä, yrittääkö ne sillä niin kuin tehdä jatko-osan, että se jatkuu tosta samasta kohtaa, mutta en mä tiedä, yrittääkö ne tehdä jatko-osaa, mutta tosi niin kuin... Oli siis niinku hyvä peli. Tarina vaan voisi olla vähän paremmin tehty niinku ylipäätänsä. Se niinku tossa oli tosi paljon aukeaa. Just se niinku Martin Hatch, mikä toi loppu oli. Ja niinku sen sellaista. Mutta kato, mä otan tähän niinku lopputekstien loppuun. Katsotaan, onko siellä mitään, ei mitään tulossa, joten pysykää hetki mukana vielä. You've been very patient with us and very helpful. Thank you. Yeah, well, that patience is starting to wear pretty thin. Of course. Totta kai tässä on post-credit juttu. Totta kai. I knew it. Mr. Joyce. Sinä. Finally. Thought you wanted to talk, not get my life story. Well, you were at the heart of all of this. And you can understand our need to find out exactly what happened. I heard it's all being pinned on Paul. It's quite the feat. Paul Serene always danced to his own tune, you know that. He and his delusions did tremendous damage to Monarch. But we can still salvage this company. We could use a man like you. It's not the same Monarch you know, Mr. Joyce. Your exceptional qualities are obvious, and we both know you have certain needs our expertise could help with. We can help each other. Jep, täällä on täsmälleen sama juttu kuin mitä Paulilla oli. Okei! Mähän sanoin, että okei, hyvä, että ne sitä käsitti ton just. Just on yhden asian, minkä mä just sanoin, että mulla oli ongelma sen kanssa, että se oli tota toi, että mikä toi loppu oli, eli se Jack niinku kauhuissa kahtoi käsiä. Okei, ne hyvä, että ne käsitti sen, eli sillä on täsmälleen sama juttu nyt kuin Paulilla, eli se sai vähän niinku Paulin voimat. Varmaan johtuu siitä, koska niin paljon aikamatkas, joten... Mutta tämä oli Quantum Break! Jee, mä saan sen läpi, woo! Joten jälleen kerran kiitos, kun olette mukana ja... Toivottavasti piditte tästä koko sarjasta. Mä ainakin pidin tosi paljon tämän pelaamisesta ja varsinkin, että mä sain pelata tämän teidän kanssa, joten... Mutta anyway, kiitoksia taas, kun olette mukana. Toista tykkäsitte, jos tykkäsitte, paitsi tykkänäppi tuolta alapuolelta. Arvostaa todella sen teette. Musiikkakaverit ja kaverit, tuossa kelle vaan, mutta kyllä se oikein kaunea. Nähdään taas ensi kerran ja se on... Moi moi!